Ja lisäksi kyllä minusta on paikallaan Suomessa aloittaa nyt se vakava keskustelu siitä, että milloin me toimimme ikään kuin Britannian tyylin, että milloin on se piste, jolloin niin suuri joukko suomalaisia on rokotettu, että ei ole enää riskiä sairaalahoidon kuormittumisesta ja voidaan poistaa kaikki rajoitukset. Koska jossakin kohtaa me tulemme siihen pisteeseen, että rokotteita on niin paljon tarjolla, että jokainen halukas voi sen koronarokotteen ottaa ja sitten meidän pitää vain saada yhteiskunta käyntiin ja mielestäni yhteiskunta ei voi olla jonkun pienen äänekkään vähemmistön panttivankina, jos meillä on osa näitä salaliittoteorioita lukevia foliohattuja, jotka ei ota rokotteita, niin ei me heidän takiaan voida niin kuin kuukaudesta toiseen pitää ravintoloissa pilkku valomerkki kauhean aikaisin. Me voidaan loputtomiin pitää aikuisten joukkueurheilua tauolla. Me voidaan loputtomiin rajoittaa kulttuuritapahtumia. Jossain kohtaa tullaan siihen pisteeseen, että kaikki rajoitukset poistetaan, kun jokainen voi ottaa rokotteen ja sitten jossakin kohtaa tulee myös se oma vastuu, jos kerran ei viitsi itsestään huolehtia, niin sitten ei voi olla niin, että tällaisen pienen porukan takia me muut kärsimme. Sellainen mielenkiintoinen asia, jota nyt selvitetään niin kuin mun ministeriössä, opetus- ja kulttuuriministeriössä, on se, että voisiko luoda tällaisen vapaaehtoisen koronapassin. Joita on Tampereella jo toimijat koittamassa. Niin juuri tällaista, että olisi vaan sellainen juttu, että jos sä haluat mennä katsoa musikaalia, niin sitten sulla vaikka jollakin QR-koodilla luetaan, että onko sulla niin kuin, että sä olet niin kuin koronaturvallinen, koska kyllähän minusta on vähän erikoista, että jos ihminen haluaa mennä katsoa musikaalia tai haluaa mennä haluaa mennä katsoa vaikkapa kun SM-liiga alkaa, lätkän liiga alkaa, niin siinä kohtaa niin kyllä kai voidaan vaatia, että sä oot laittanut asiassa kuntoon, että sä vaaranna muita, että jos ei huvita mennä katsoa lätkää, jos ei huvita mennä musikaalia katsomaan, niin silloin niin voi olla sitten kotona, kun ei kerran ota rokotetta. Että mun mielestä niin kuin, eihän kenelläkään voi olla ihmisoikeutta, että sä menet niin kuin tartuttamaan ja vaarantamaan muita jääkiekkopeliin tai musikaaliin.